Me ollaan Bitcoin Cafeella. Tuossa on toi. Näkyykö? Juu, näkyy. Joo, siellä me ollaan. Midpoint-kyltti on tuolla ulkona, käydään sitten ottamassa sen luona kuvia, kun me ollaan tässä esisyöty. Täälläkin on näitä merkkejä. Purnukas. Tuossa luki, että tämä Bitcoin Cafe on ollut Autot-elokuvalle esimerkki kahvina. Niin se oli esimerkki sille, mikä oli Autot-elokuvassa se, missä se sanottiin. Flows V8 Cafe. Pitääpä melkein katsoa se Autot-elokuva uudelleen. No, mä olisin halunnut katsoa jo kauan sitten, vaan et suostu. Milloin? No, sanoinko tuon? En minä ole kuullut. No mutta nyt me katsotaan ja me tiittää sitten vähän siitä niitä juttuja. Näin te. Aika moni on ollut sille esimerkkinä täältä mä en tiedä. Kumpaan suuntaan lähdetään? Chicago vai Haltumäen Los? Mennäänkö Los? Mennään Los. Tosta on.